Mä teen näitä Helsingin Villasukkatehtaalle näitä hahmoja. Mistä tää materiaali tulee? Helsingin Villasukkatehtaalta. Ja nämä on niitä soiroja, mitä käytetään täytteeksi. Ja sitten noita varsia käytetään näihin hahmoihin. Ja sitten voi käyttää myös kantapäitä niille, jos haluat tehdä siinä. Niin. Kuka nämä hahmot keksii? Minä itse. Ja sitten mä teen semmosia, mitä tulee mieleen. Yhtäkkiä sitten kun mä alan tekemään, niin sitten vaan se syntyy jotenkin vähän. Mietin. Tai niinku, että se helpommin tulee, kun alkaa itse tekemään, niin siitä tulee vaan jotain. Jonkinlaisia ammatteja. Ne on kaikki erilaisia ja siksi ne on uniikkeja. Ja musta näistä tulee hyviä. On urakka saada tuon laatikon valmiiksi. En mä muista monta mä oon tehnyt, mutta ainakin yhden pahvilaatikon oli siellä täyteen. Menee aika kauan näissä silmiä pitää virkata, niin niissä menee aika kauan aikaa. Mutta ei noissa hahmoja, kun ne ompelee, niin mene niin kauan. Mutta silmissä menee eniten aikaa näissä pienissä hommissa. Noissa silmissä ja suussa. Riippuu siitä, montako tulee. Ehkä 3 tai 2 tai 4 tulee päivän aikana. Ja sitten niitä annetaan kaikille hyville ihmisille. Kiitos Kompassin työvyyrät. Olette parhaita. Moi moi, Jorma täällä. No kauan te olette tehnyt yhteistyötä Villasukkatehtaan kanssa? Jo vuosia ja mä saan tästä korvauksen ja sitten niin tää on mun mielestä tosi tärkeä työ kanssa tämä Villasukkatehtaan juttu. Mä tykkään tehdä näitä hirveästi. Mun mielestä näinä aikoina tarvitaan hyvää mieltä ja hauskoja hahmoja.